Kansalaiset, meet pörjäre, people, kulunut vuosi on kulunut Siuruan kansantasavallassa kulumalla ilman väkivaltaa. Olemme joutuneet pitäytymään rahan käytöstä, koska meillä ei ole ollut rahaa. Vi har entrat för pengarna, därför vi har haft inte pengar. That's why we have not used money, because we were so poor. Kulunut vuosi on myöskin tarjonnut erilaisia kulttuurimahdollisuuksia Siuruan demokraattisessa kansantasavallassa, jossa olemme soittaneet ja laulaneet iloisena vaan. Last year has offered us very cultural moments, because we have played cigar box guitar and singing the blues all the year. Vi har spelat folkmusik här i Siurua Democratic Republic Pubertets. Sen takia on erittäin tärkeää muistaa tulevanakin vuonna polttaa kynttilöitä vain toisesta päästä. That is very important next year to blow the candle in one end, not two ends, heads, ends. Därför måste vi bränna kynttilä från den andra sidan, inte båda sidorna. Toivotankin erittäin hyvää ja alkanutta uutta vuotta. I wish very and beginning next year. Esitänkin, että Siuruan demokraattinen kansantasavalta pysyy ystävyyssuhteissa kaikkien ympärillä olevien jäsenvaltioiden kanssa ja varoittaa EU:sta käyttämässä liikaa valtaa, koska Siuruan kansantasavalta ei kuulu Euroopan unioniin, koska meillä on öljyä, vaikkakin jäteöljyä. Därför vi inte i EU, Euroopan union, för vi har oil backyard, backsidan av huset, efter servolet där. That's why we have no we are not in defense of European Union, because we have lost oil in our servolet. Pyydänkin sanomaan juuri kohottamaan kolminkertaisen eläköön huudon siellä kotikatsomoissa Siuruan kansantasavallalle. Eläköön! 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 Nousemme kuuntelemaan Siuruan kansallislaulu. Yeah.
Lopuksi pieni rukous. Kuuntele meitä tasavalta, äläkä unhoita maaseutua. Listen to us, our Republic of Finland, and do not forget the countryside. Finland government, listen to us. Parliament of Finland, glöm inte countrysidan. För vi, där kommer mjölk och meat. Täältä tulee lihaa ja maitoa. Kiitos. Laitaan. Hyvä, mutta...